Morja morja, täällä on tunteet pinnassa. No haloo. No niin, pelata. No miten me pelata? No vittu, boss battle. Boss battle, mä en haloo. Mm. Eetu taas, siis kuten viime jaksossakin, niin Eetu taas vaan haukkuu ja kiusas mua ennen tätä jaksoa. Miten niin viime jaksossa? En mä viimeksi oo kiusannut sua. Kyllä. Miten mä viimeksi mua kiusasin? En. Edellisellä kerralla, no ei viime jaksossa, mutta viimeksi kun aloitettiin kuvaamaan, niin sanon, että sä oot mököttänyt mulle 2 viikkoa. Mä kielsit, mutta nyt et voi kieltää kiusaasi. En mä kyllä kiusaa, mut joo. Ja, missä boss siis battle? Täällä. Where is boss battle? Is nyt hoidetaan tää homma himaa. Hoidetaan tää homma himaa. Hei, ennen kuin mennään boss battleen, niin puhutaan tästä salajutusta. Juu, totta. Mä luin kommentti, oli top kommentti mun videossa, että täällä saarella pitäisi olla 12 shulker-boksia piilotettu. Mutta mä juoksin tän äsken silleen pikaisesti läpi, en siis tutkinut mitenkään hirveästi. Mä en siis löytänyt yhtäkään, en tutkinut hirveän tarkasti, mutta siis se, että jos niitä on 12, niin mä tarvisin vähän enemmän konfirmaatiota, en sitä rippileirijuttua, sille, että se oikeasti on legit juttu. Että me ei nyt haluta rupea juoksemaan tätä saarta ympäri 2 tuntia, etsiä sulkerbokseja, mitä ei ehkä ole olemassa, mitkä ei ehkä edes, vaikka onkin olemassa, niin johda siihen golfijuttuun. Niin voitteko nyt konfirmaa meille kommenteissa, että pitääkö me etsiä 12 sulkerboksia ja viedä ne dead bushit tohon arkkuun, vai miten me päästään sinne golfipaikkaan? Joo, tää on nimittäin, musta tuntuu, että jos niitä on, niin niitä joutuu etsiä tuolta noista puista ihan helvetin isot nää puut. Jep, tai mitä jos kun niitä on 12, niin voiko olla, että ne sulkerboksit on, ne on noissa saarissa, täällä noissa portaalissa, joo, ihan saleen? Jos on, niin on. Me ei tehdä sitä. Okei. Okay. Ihan sama, me ei tehdä sitä. Okei. Okay. Okay. No, missä se, ei se ollut toi pinkki kyllä. Kyllä me löydetään se. Ai se bossi. Onko se ollut alhaalla? Tuolla. Ei kun tuolla. Eiku joku selitti, että se minigolfi on tää alapuolella jotenkin. Eiku niin se oli niin tää. Niin se mini-ovi, salaovi varmaan aukeaa sinne sitten, en tiedä. Mutta tässä on tämmönen Bosch Battle. Ei muuta kuin sateenkaaren värien läpi. Nää on muuten mun kauluksen värit tässä. Mulla on tällä hetkellä sateenkaarikauluksinen paita. No niin. Liputat vähemmistöjen oikeuksia, hyvä Teemu. Tottakai. Katsotaan nopeasti. Jos tässä olisi semmonen sulkerboksi, niin sit konfirmattaisi ainakin meidän epäilykset. 12 kun sanoo silleen numerona, niin se voisi periaatteessa kyllä olla, että niin jokaisessa saaressa on. Toskin on tommonen pikkusaari tossa ulkopuolella, mä en tiedä mitä siellä on. Sillä on tää lasi tuolla alla. Joo, näissä on kaikkia alla on ihan valkoista lasia, mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Se on varmaan siellä. Pitää se elektran kanssa lentää. Ei ku, ai niin. Pysyks ne elektrat ihan koko, niin sä pystyt mennä mihin vaan niitten kanssa täällä. Kyllä. Oi vittu, ei. Jos niillä pitää mennä, niin unohdetaan ihan koko juttu. Mä en ala. Eli tervetuloa Diversityn finaalijaksoon. Tämän jälkeen tulee mahdollisesti bonusjakso. Mutta jos ei tule, niin ei tule, mutta jännitetään nyt vähän finaalia. Pidetään tätä nyt the finaalina. Tää on the oikeasti finaale. Extra bonus. Teillä on tosi hyvä päivä, jos semmonen tulee. Kyllä. Mennään nyt vittu sinne portaille. Me hoidetaan tää siis tunteja myöhemmin. Joo. Monta tuntia tätäkin on tullut pelaa tätä diversity liikaa. Miettiin, onko tää 19 jakso vai 20? 19. Liikaa. Kertaa arviolt keskimäärin 1,5 tuntia. Niin se on 10 tuntia plus sit kaikki leikkaukset ja kaikki mitä me ollaan tehty. Aha. Pitäisikö nyt pelätä tuota Stevee? Tää missä mä? Tiiäks, tää nyt ei oo yhtään semmonen boss battle, mitä mä ajattelin. Me need big, me break big dumb stone. No mistä me saadaan tulla pikkaksi? No joo, mutta tekemällä se varmaan itse tästä. No kato, mikä tää? Tää on selkeästi joku, tiiätsä, nappi tai joku. Pitääks meidän tehdä toi pikki sille? Pitää varmaan. Varmaan. Joo, en mä ainakaan pysty tätä rikkoa. Joo, ei todellakaan. Tuskin tonne alaskaan pitää hypätä. Mikä tää on nyt se? Nyt tippui joku arkku tähän. Täällä olisi kama. Ota se ja hoida homma. Okei. Joo.
Joo, hello. Joo, hello, hello. Mitä toi huuta? Break 3, get wood. Okei, tota, täällä on myös tämmönen crafting table täällä sisällä, että jos haluat tehdä tässä. Eli meidän pitää tehdä stone pick. Eli mun pitää eka tehdä... normi puupikkiä. Joo, ja sit hakata siihen. Eiks tässä on? Joo. Niin pitääköhän se antaa tähän, kato. Siihen ehkä. Noni. Kova. Oh. Noni. Mitä nää liikkuu nää paljon? Ei mitään vittu! Häh? Hetkinen. Mitä? Hakkaa ne. Mulla ei oo mitään mennä. Tuhotan niitä. Näistä saa stone ja mä voin tehdä miekat meillä. Aha. Mikä ääni toi oli? Joku eläin? Ei. Stonesta ei voi tehdä. Voiks... ei tätä voi playsaakaan. Tähän tippuu kaksi tämmöistä lisää. Tippuu jotain dirttiä tuolla. En mä ymmärrä mitä tässä tapahtuu. Mitä se haluu? Ai, eli sille pitää tehdä ruokaa. Sun pitää ottaa noi wheatit ja toi possu varmaan. Oh, tässä. Eikö sä voi? Jap. Vittu siellä tapahtuu. Se räjäytti ton. Okay, joo, okei. Okay, okay, mä muuten kuolen tähän. Okei. Okay. Okei. Okay. No hei. GL. Tota... mä teen meille miekat ihan varmuudeksi. Ei mä selvä. Hetkonen! Mitä vittu? Ota toi! Jop, jop. Et sä ottanut sitä? Miksi sä ottanut? Kiitos. Toi possu pitää vapaa vissiin eikä. Toi ei ota dumpista. Joku ottaa. Oi vittu. Varo tuota tuulta, toi on petollinen. Joo. Wow. Mitä vittu mä kuolin? Joo, ei mitään. Mulla on yks HP. Mulla on taas se miekka. Okei. Ai vittu, ai vittu, ai vittu. Mä en jaksa näitä pikkupossuja. Eikö toi sammu? Voiko tota sammu? Ei sammu. Oikeesti. Ei vittu, ei vittu. No niin. Pumpel, pumpel, pumpel. Ei. Yks HP. Se ei varmaan, ei saada varmaan tuoda sitä tänne meidän talolle, koska muuten se polttaa sen. No aivan. Joo, kyllä ne sammuu nää. Joo, pikkuhiljaa. Ei vittu, kun tähän ei voi osu jostain. Oi, oi. Voiko sitä juosta karkuun sitä sen pomppuhyväkkäys? En usko. Kokeilla. Noni, nyt täydellinen konsentraatio. Noni. Pysty. Kato. Joo. Possut siitä helvettiin. Satana Jupiterin kehä siinä. Oho, mä oon hakannut tuota puukepillä. Ui, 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 ui. Mä en sitä nyt, mä olin noin reunalla. Ui saakin, mäkin olin ihan tässä reunalla. Kato. Kato. Kuokaa. Oh, pikkusen. Nättiä, pikkusen tuli. Riittääköhän nää tuolla? Se on iso mies. En tiedä kaikki. Kaikki. Annamme. Olisiko ne pitänyt kypsentää? Ei onneksi. Nyt se on toi kivi. Nää taas hyökkää nää kivet. Aha. Hito Big Stone. Tääkö on niinku loppuvastus tässä pelissä? Iso kiviblokki. Tää? Mitä? Mun on cobblestoneja tällä kertaa. Mä olin normistone viimeksi. Näillä voi tehdäkin jotain. Jep, mut... miksi näin osu? No mitä nyt? Kun se haluu tota? No niin. Aan, heitän sille yksi kerralla. Annoin sille vähän liian ison palan purtavaksi. No niin, nyt se on iloinen. Miks tää on nyt? I want to smash. Smash or pass. Smash or pass. No. Iron pikki, hold up. Pitää tehdä uudestaan se stompi, kun se on tolla. Tehän täällä on ironia.
ha. Aha. Ui, mitä? No, joo, mitä? Jees, moro. Okei, okei. No. Puolikas HP tässä. Apu. Klutsit. Ei vittu, tapa sää niitä. Mä menen smelttaan näitä. Joo. Vittu, mikä tehtävä ihan oikeesti. Puhuva kivi. Guumagnet. Etkö vittu parempaan pysty? Mä en jaksa. Mun pitää lopettaa tota energiajuomien juominen video, koska mulla tuli viimeksi semmosia kommentteja timestampeja, missä mulla tota kurisee vatsa sen energiajuomien jälkeen. Tai tiiäks tulee kurkus semmonen brrrr ääni. Joo, joo. Ihan pilalla oikeesti. Ei oo terveellistä sulle, älä juo. Mulle? Juo vettä. Onks joku kenelle se on? On, se on mulle. Mä oon vanhempi, mä voin juoda, mulla ikää. Ja. On se nyt perkele, kun se kivi ei... Mikä vitun kivipalikka toi on ja mitä nää on? Clay. Graveli. Light grey concrete powder. Okei. Never heard. Keksin vähän omi. Joo. Ei kyllä, mä sanoin, että toi on legit niinku Minecraftissa. Oak sapling. Mitäs vittu on sille? No mitä toi nyt halu? Haluust. Se halus ironi. Halus vai? Eiks se ollu? Mä heitin sillä jo se rompikin. Me piti tehdä heitin jotain. Heitin sillä jo. Tässäkin on kaksi vielä. Ei kun mä tein, sä halusi iron pikin. Ah, sen saa. Täällä on yksi tämmönen, siksi tää ei vittu veteen. No, vittu, taas otta. Nälkä. No joo, mulla on 6 miljoonaa stackia näin. No niin, voi... Ei helvetti, ei helvetti. Teemu, mulla ei oo... Tää menee puisel pikkaksel tosi nopea rikki. Mitä noin se on? Tapahtuu. Ei toi ääni! Kuulitsä to? Kuulin. Sitten tuli zombi. No niin, se sai myrkytetty. Ei. Tänne kasvaa nurmikkoa. Siis jutteleeksä tolle kivelle? Juu, kyllä. Siitä varmaan tarvii maitoa tehdä ironilla. Joo. Tarvii tehdä siis ämpäri. Mulla on 2 ironia, tarvii puuta. Onks sulla pika tai toi kirves, millä saa puuta siihen polttoaineeksi? Joo. Aha, sieltä tulikin tommonen, okei. Okay. Koska miksei. Okei. Okay. Wow. Mikä tää bugat? Lypsä se lehmä kuivaks. Mä vittu lypsän se. Siis siltä ei utareesta tullu enää tippaakaan. Dong. Siis toi kivi. Aha, tuo sieno lehmä. Ei, siitä tulee bossi vittu. Mä sano. Totta. Lopetan tosta lehmästä tulee bossi. Tehän vittu iron miekat. Tässä sulle pari jos... Ei, jep! Mä laitan mun kaikki... Armugeddon, moro! Nyt mä teen nopeesti. Ei vittu, tajuksa se... Tulee sieltä varmaan räjäyttää. Se tulee päin, mä näen. Oi! Tossa, maas. No niin. Nyt mennään vittu. Mikä se on? Missä se on? Oi tuolla. Millä me... Joo, lähti kikeen vaan. Oi saat! Mitä vittu tolle pitää tehdä? Joo. Pitääkö se lyödä takas sit se, mitä se ikinä ampuukaan? Aa joo, sale. Ehkä. Sale just. Nätti. Joo. Tuu koitta. Noni. Iso. Home run. Ai vittu, se katto sua päin ja ampu mua päin. Meidän pitää seistä kyllä niinku ihan eri suunnissa. Jep. Fuck, mä kuolen heistä. Aha, sehän vähän kävi liikellä. Se, jep. Sen lyödä. Joo, se ampuu näköjään kerran vaan, jos sä onnistut
Joo, onko hämy toi, että se kattoo mua? Noin. Joo, heitti vielä. Joo, kyllä. Okei, okay, kyllä se käy. Se helaa, se helaa. Se helaa näköjään, onko se menee tonne beissiin varmaan. Koita nyt. Ei vittu mitään. Ei vittu, se tulee. Ei kun se helaa, kun mä lyön sitä. Hä? Joo, sitä ei saa lyödä. Pitää mitä lyödä noin takaisin. Rämppää tai jotain. Älä lyö, älä lyö, se helaa. Niin. Totta. Anteeksi. Pilalla. Hyvä. Nätti, nätti. Pikku refu tehty tosta. Iso. Mä oon turha istunut CSS okay. Aimboxissa vittu. 3 vuotta putkeen. Häh! Kyllä lakas. Jep. Varo. No, ei haittaa ikinä. Niin, toi ei vissiin haittaa mitään. Joo, otas siitä. Nytkin mulla näkyy, tiiäks, että toi otti hitin toi baby cow. Mut. Jostain syystä se ei vaan riitä. Iso. Jos mä oon joskus nähnyt Diversityssä nopeutetun jakson, niin tässä. Tää kestää vuoden. Niin kestää. Älä pittu tussia. Joo. Ei taas. Siis ruudussa näkyy, kun oikein vilkkuu punaisena pikku lehmät, et niinku ne ottaa, tiiäks mä osun niihin. Niin, niin, juu. Mut ei. Nyt sillä on taas täydet, voi vittu. Ei vitussa, ei. Miten tää? Mitä vittu me tehdään nyt väärin? Noni, taas osuin siihen. Noni. Se on, niin, se on millisekunnista kiinni oikeesti. Jep. Voi vittu, miksi toi on niin perseestä, kun se kattoo suojaa? Jep, älä luota siihen suuntaan, mihin se kattoo. Nätti. Ei mitään, ei mitään, ei mitään. Saa varmaan helttiä meidän kuolemasta. Voisko olla? No, kohtahan se selvii, kun mä vittu kuole. Ei vittu, se tulee! Mulla on yksi HP. Okei. Ei se saanu. Ei saanu, en tiiä. Painu vittu, eikä aina se osuu meihin. Niin sillä joo. No, sori. No, siitähän ne otettiin takaisin saman tien. Luulot pois. Mitä vittua? Mitä ihan suoraan vittu. Ui vittu. Oh. Ei käynyt vittu purasemassa. En mä vittu jaksa tätä paskaa. No niin. Hyvä. No niin. Uutta suolea, uutta suolea. Okay. Vittu saatana, anteeksi. Iso. Tosta. Se on vittu ihan kohta kuollu. Haista homelle. Sit kun se lähtee, hei, sit kun se lähtee tulee sua kohti, tai mua kohti, niin sit juostaan niinku ei oltais vittu ennen juosta. Juu. Se ei vittu enää käy koukkaa, meiltä yhtään HP:t vittu. No, meni sisään, niin se joo, sillä joo, selvä. Joo. Nyt. Hyvä. Nyt ollaan lähellä. Ei, se veti jonkun kiaka ja se niinku pysähtyi mun eteen ja sit räjähti. 1000 taalan mies. Taas! En mä vittu ymmärrä tätä peliä. Vittu, vitussa. Tää stressaa mua niin paljon. Nyt yksi. Ei. Ja se en oo mä, ketä sen saa. Ei vittu, en mäkään saa. Varo! Vittu, kun se käy koukkaamassa lähellä. Jos! Yks, viimeinen. Nyt on vika. Kumpi saa kunnia? Minä. Nähtiäpä! Jos! Toi oli okei, toi oli ihan mega perses. Toivottavasti toi ei pyydä noit tatteja, koska puolet tippu tonne.
Hitostone, puhuvastone. Smash time. Joo, smashat käsit. Ei vittu, mitä se ampuu nyt. Oho, kaikki serkut. Aha. Iron Bakke. Pahin vittu. Mitä on? Mitä vittää? Tätä mä nyt tarkoittaa. Oltais muuten voitu tehdä vitusti kaikki Iron armoreja ja kaikkea muuta. Totta. Nyt voitais kyllä tehdä, mä voisin käydä heittämään tänne. Joo, mutta sä tarvit puuta, et sä voit lämmittää. Totta. Mutta jos sulla on pikaksen, niin... Tai toi... Mulla. Kirves. Mä en paljon vittu hirve löydä tätä. Okay, mikä tämän semmonen sieltä? Vittu räjäti timulokin päälle. Mä vittu kirvelöin nyt. Ei vittu kirvelöi! Mä sain yhden puupalat. Mä kirvelöin. Herra jumala, noin on sairaita noin oret, kun hyökkää tuolta maan sisästä. Mitä helvettiä? Joo. Niissä on varmaan joku logiikka, miten ne hyökkää, mutta mä en tiedä vielä sitä logiikkaa. Siinä on tuossa maassa näkyy semmonen pieni pöly tai semmonen. Joo, näköjään joo. Mitä vittu talon sisällä oli? Aha. Okei. Okei, mä luulen, että mä olin hyvästi. Mut vittu. Hyvästi. Ai vittu. Kauan se nyt lähettää näitä? Ihan mielenkiinnosta. Ihan kaverin puolesta kyselen vaikka. Että ollaanko tässä niinku ylihuomiseen asti vai? Diversity osa 28 asti vai? Tulossa joo, jo. Tulossa pian. TV:ssä sinunkin kotonasi. Vaikka sanat sekoile, kun on suu täynnä paskaa tästä mapista. Voi... Angry Iron Ore, vittu. Kaiken sitä näkee, kun vanhaks elää. Tässä on kyllä kuumat ihan oikeesti. Anteeksi nyt vaan kuumat. Täytsä paljon se on pärissy himas, kun se on koodannut tätä oikeesti sormet syyhyn. Oh. Joko. Eetu. Joo. Älä sit väitä mulle. Pitää tehdä timupikki, mä näen. Ei. No kato tota ukkoa, mä tarvitsis tehdä timupikki. Aa, okei, okay, kiva. Mulla on nyt yks toinen huoli. No. Katoppa noita naamoja, mitkä tuli tonne oikealle. Niitä on ihan helvetisti, jos niitä tulee noin muuta. Niin, että onko noin ne kaikki vittu bossit, mitkä me... Siis tuleeko näitä... Kuinka monta tohon mahtuu, vaikka 10 vierekkäin noita? Millä vitulla tässä ehti... Eihän tossa ole estimantti. Eikö muka? Voi olla, että se on siellä sisällä tai jotain. Mä oon kuollut sinne sisään pari kertaa, en oo nähny. On tosti mu... Sain yhden. Joo. Oli sit okay. Vittu yksi. Varmaan aina yhden kolmesta tommosessa on yksi. No on, että tapettiin näitä joku 4 tuntia ennen kuin selvisi toi timantti juttu. Ei vittu, ei tässä oo timanttia. Ei helvetti. Tulee tähän. Noni, timantti. Ei helvetti. Ei näy. Väitätkö mulle vittu, ettei oo. No. Siis kun musta tuntuu, että mä kuolen, oi vittu! Tuossa... Siinä on, siinä ei! Ota. Mä tarvisin puuta, että mäkin voisin tehdä tonne, niin sitten meillä olisi niinku efficiency. Joo, tossa heit sulla tommon. Noi, no moro vittu näille palikoille, tuli tänne. Timantti, ei! Joo, mä koitan hakata tän puuta. Aina ei edes kuole yhdestä. Voi vitun vittu, ja nyt täällä on varmaan... Siinä on timantti! Hehehe, tää on maailman turhauttavinta. Me vittuun. Timantti! Voi vittu. Mä sekoilu. Mä nyt menetän sen järkeni. Sen menetän. Timantti. Ei vitussa kuollut! Ei kun tää tarvii legit, mä tarviin sua vittu tänne tappaa näitä samaan aikaan, en mä vittu pysty mitenkään. Hetki.
teen itselleni ironikaksen. Tulee tähän. Ei näy, ei näy, ei näy. Täällä. Yes, mä sain yhden, joo, saitiin. Oh, saiko säkin? En mä tiedä, sä taisit ottaa sen. Eli me hakattiin me siis samaa vai? Okei. Okay. Tossa on yksi. Ota, ota, ota. Yes, meillä on. Noni, sit vittu sinne puuta, piilu. Onks puuta, onks puuta? Ei taida olla. Tarvii. Hakkaanko, hakkaanko? Täällä on yksi vittu maassa, siellä on yksi, yes. Ota se. Vittuun täältä. Onks tajuttiin tää vittu juttu sit kuitenkin? Joo, kun oltais vittu vaan hakattu noita johonkin myöhäisen maailman tuhoa asti. Noni, mä käyn viemäs tolle. Ota vittu siitä. Vedän nää sun minionit pois. Vittu moro. Nyt se hakkaa sitä viimeistä. No nyy! Jaha. Lähetäs sinne. Parkouri vähän. Joo. Mikä... Ei vittu, tarvitaan me toinen Timu. Tää on vittu, onks tää boksi? On, me tarvitaan Timuha. No mistä me nyt sellainen saadaan, kun ei noita... Oh, anna tänne se vittu. Tunne takasi! Ei. Ei vitussa. Joo. Voiko tässä vaan tapattaa itse? Joo. Joo. Mut siis mä sain seisun tarvi. Mä halusin silti. Okei. Okay. Hengessä mukana, ettei tosu Battleskarsta ollut oikeassa reunassa, vaan kasva liian suureksi. Ah, kiitos. Joo. Mä en rehellisesti näe, meneekö tää rikki. Mene. Aha. Mä en oikeesti jaksa tätä mappia enää, Eetu. Tää on ihan persoista. Voidaanko vaan lopettaa sanoa, että se oli siinä? Wow. No varmaan kuu magneetti aloitti kaiken, kun se on paha alku ja juuri. Chicken hide in box. Who kept wanting you to kill the innocent pig and steal milk from the poor cow? I tried to protect them, give them powers to defend themselves, but I failed. Player killed chicken and me hungry. But I learned my lesson. I need your help. Toss me your diamond pickaxe. I will stop Steve once and for all. Tapetaanko me vai annetaanko Timo hakku? Luetaanko kanaa vai Steveä? Kyllä mä vittu haluan luottaa tähän kanaksi. Kuulostaa noin viisalta. No. Mut tosiaan Steve on semmonen, vähän semmonen, tiiäks semmonen... Se on vähän yksinkertainen kaveri. Yksinkertainen, semmonen hölmö, että se kyllä puhuu varmaan totta. En tiedä, tää on nyt suuri päätös. Voiko tää niinku jotenkin failata tän takia? Tuskin. Kill chicken or give a chicken. Mä annan päätän tavallaan sulle. Ei, kun tää on sun sarja, en mä voi tämmösiä päätöksiä. Siksi mä just annan tän sulle, koska mä joudun kuitenkin lukemaan ne kommentit, että me tehtiin väärin. Niin mun ei tuu tiiäks ihan hirveen iso kyynel silmäkulmaan se, kuitenkaan, kun jengi haukkuu mua. Se kana kyllä halusi tuhoa meidät, tuo se kana. Se on pieni ja söpö, mutta se on ihan niin sisällä on paholainen. Kuinka vitun tollaista, tiedät sä, hienoa kirjakieltä se puhuu tossa. Mm, se on anna mennä, sairas slay paski. The chicken. Se on sairas paski aina. Slay the fucking chicken. No, mitäs sit? Ka vitu Jigarbov? Häh? Häh? No, mutta tää on joku vitu simulaatio. Me tehtiin väärä valinta nyt ja me odotetaan aloittaa koko tää juttu alusta. Feulina ja Jigarbov. Onko nää jotain Q-magnetin kaverei vai? No varmaan. Onks tää osa tätä boss branchia vielä? No joo. Vitu nörtti kakkonen ja... Parturikampaa ja siinä. Voi jumalauta. Te ootte kyllä molemmat velkaa meille vittu satasen. Kiva kun ottais jotain avioriitaa, kun haluais vaan, että tää vittu mappi loppu. Joo, ota tosta. Pistä vähän lihaa suuhun. Nyt se kosiista.
Eihän, eikä. Ei kai se tekisi niin. Ei. Ah. Mieti kun kuumaagnet tekisi tänne, jos se kosisi. Jos se kosisi, niin mä vittu. Tää loppui sitä sarkaa. Hei. Oliks tää tässä? Wow. Viimeinen villa, Eetu. Ota se nyt nopeasti, mä en jaksa enää. Ei voi olla, Eetu. Kyllä. Oliko toi se grand finale? Tuo oli kyllä ihan surki. Minkä takia joka ikinen branch oli parempi kuin toi? Mä, jep. Niin joka ikinen. Joka ikinen. Jopa trivia. Nää on vittu sulkerbokseja. Ainakin mun ruudus. Eikö oo? Eli ehkä me nyt saadaan se auki, kun sä laitat sen viimeisen villan. Eetu. Tajuuks sä vittu? Nyt viimeisen kerran. Tää on 11. Tuu mun viere. Tää on 11. Tuu tällä puolella. Ai. Taas scrollataan jengi. No näyttääks nyt on 11. Oho. Oh no. Aha. Okei. Okay. Sulla meni mikki jotenkin hiljaisemmalle vähän. Ai meni. Joo, ehkä sä vaan nojasit taakse. Mä olin kaukana, mä olin lattialla. Oliks se ihan vittu lepposessa asennossa? Mä menin tässä irrillissäkin tolle uintiasentoon. Okei, okay. No niin. Eetu, mitä tää on? Mihin tää vielä Auringon. Mä hyppään tuolta alas ja kuolen. Joo, voidaanko lopettaa tää sarja silleen, et ees katota mitä tuolla ylhäällä. Siis tää menee vaan Eetu aurinko. Tää menee sinne mihin nää... Hetkinen. Mä kun jää toi oli toi. Joo. Käy mulle. Käy mulle. Aha. Mä oon siellä alussa. Täh? Mitä? Ei ollakaan. Mä tiedän mitä tästä tapahtuu. Tästä tulee semmonen muisteluretki. Tuolla on se eka matta, tai se eka branchi, mikä vedettiin. Onko väärässä? Onko väärässä? Tässä on se vitu avaruusraketti. Tuolla on se kolosseumi. Kuinka paljon sua kiinnostaa? No, ei kiinnosta juuri yhtään. Kun muistan kuin eilisen kuitenkin, tiiäks? Joo, pelattiin nää aika vastikään läpi kuitenkin. Mä laitan jonkun koneen päälle täältä. Ei muuten aukee ovi enää. Ei vittu. Oho. Tiputi ykkösellä. Heiti pikku pubiheijarin leukaan ja kuoli. No mennään nyt. Mikä toi oli? Tuli hirveä räsähdys mun eteisestä. Okei, okay, no se vittu. Se oli kuumagnet, se on siellä sun kaapissa. Oi vittu. Kosi mua. No niin vittu, mennään jo. Joo. Tähän näin. Mikä kärmes tuolla on? Se on koopla. No eipä yllä. Sanoin, että meidän pitää tehdä joku pikku tehtävä täällä. Pitää käydä varmaan taas painaa jotain. Mä oon ihan oikeesti loppu tähän peliin. Tähän fucking... diversity. Spawn point set. Kannattaa mennä nope. Joo, täällä on joku tämmönen. Nää muuten hyökkää varmaan meidän kimppuun täältä jaelista. Ei vittu, ceremonial squid. Morjens! Terve. Kuolee ykkösestä sale. Joo. Ei vittu, pikkupirulaisia! Ei taas noin mulku! Mä olin unohtanut. Tunnei perseestä. Tänne. Lame yellow shirt. Näit se menee pikkasen pidemmällä kuin... No en kauhean. Hyäk! Mulla tulee oksennus tästä paikasta. Ei. Kuumagneet! Jees. Jees.
100% varma jees. No laita jees. Siinä oli, että ymmärrätkö. Haha. Tai jotain sen tapaista. Okei, okay, moro. Ei vittu, onko mun spawn point siellä vittu. Ei vittu, kyllä mä spawnasin tähän. Mori mori. Sori, mut miksi pitää pilata ihan hyvä, tiedätkö, Let's Play-sarja tämmösen lopun? En mä tiedä. Ja kun tiiäks, me voitais olla ketkä tahansa tiiäks, muut tubettajat ja tiiäks, mennä tätä läpi silleen oh my god, muistaaksä tän? Mut kun ei, tiiäks, ei kenenkään mielestä oikeesti tää oo vittu niin nättiä. Ja jos sä näet, että sun lempitubettaja reagoi tähän silleen, niin mä lupaan sulle, että se huijaa sua. Se kusettaa sua suoraan silmään. Tää on muuten joku parkour. Tää on parkour. Pitäis hyppiä tonne ylös jonnekin. Ai vittu, niin onkin. Joo, mä nostan jalat pöydälle ja soitellaan, kun oot päässyt läpi. Ai, et ois päässä, vittu. En mä, vittu, Eetu. En ehkä lähtis jaksamaan. Ai sieltä, okei. Okay. Joo. Mä olen kuitti. Joo, tää on kyllä Tää on jotenkin ihan jotenkin ylimääräiseltä tuntuva juttu tähän loppuun. Jep, täällä on saatu vasta playtimea pidemmäksi. Mihin vittuun täältä sitten? Tää mennäköön. Ei taas näitä. Ei tää lopu koskaan tää mappi. R, mikä vitu R? Se on niinku, tää lukee parkour siis näissä pilvissä vaan. Joo. Joo, ei mä löysin jotain. Vittu, kuumotti, et sä lyöt mut. Ei vittu, toi portaali. Vagina. Muistatko tämän? Kuka voisin unohtaa? Legit sarja ainoa hauska juttu oli tää vagina etsiminen. Jee, kiva. Täällä taas. Va JJ löytyy. Tää tonne alle vittu. No niin. Tääkin mappi oli ihan perseestä. Oliks tässä sittenkään yhtään kivaa hetkeä? No se vagina etsiminen. Voi vittu. No niin. Mä oikeesti leikkaan tästä vittu 90% pois. Okei. Okay. Kävit ottaa semmosen leukaan. Joo. Toivottavasti tää ois puoliks oikee. Mikä... Täällä on joku vitun pelikone. Pelaa sitä. Joo. No, sekin on varmaan jännempää. Kato, creeperin lähdössä taivaan yli. Mä oon vittu ihan jyntässä, mä en vittu jaksa. Mikä homma? Mikä tääkin on? Pitääkö tällä tehdä jotain? Liittyykö tämä jotenkin tähän? Onko näillä jotain? Ei vittu, tässähän menee vihreä vittu johto, menee tuonne. Menee tuonne. No mut eihän me vittu näe ton vittu... Onko se toisen johto? Mutta mitä mun pitää näillä sitten tehdä? Etu. Koska näitä ei kumpaakaan pysty rikkoa. Pitäisikö meillä olla joku tavara? Millä me tehdään jotain? Joo, musta tuntuu, että pitäis. Mutta en mä... Älä vittu leiki mun kanssa. Ainoa mikä, asia, mikä siellä oli se vitun alasin. Niin. Voiko se olla se? Voiko sen ei voi olla niin bärsheestä kuitenkaan, että ne olettaa, että meillä on mukana jostain. Paitsi, että mä löysin jonkun uuden mesta. What the fuck? Täällä on joku nappi.
Ah, nyt mä sain sharesit, noni. Noni. Okei. Let's go. Mä oon 40, kun me ollaan tää läpi. Joo, mä oon siinä tapauksessa kuin 90. It's bad. Okei, mikä näistä pois? No en mä vittu tiiä. En mä... Siis kun se menee tuon raketin takaa, niin ei sitä voi tietää, kumpi johto on kumpi. Ei vissiin se on. Joo, ja tänne. No, sano, että sulla on ne shardsit. On. Tämä on mun pisin portaikku. Hetkinen. Ei vittu, mä menin väärään suuntaan. Sieltä sain ne shardsit. Jes. Ei mitään, hei. Leikkaappa nyt se toinen sitten vaikka. Jee. Fiuu. Tonne pitää varmaan mennä. Melkein meni tohi tosta. Ei tuu. Niin. Pitääks nää kaikki rikkoa nää? No ei kun täällä on nyt. Ei. Täällä on villat. Mä en jaksa enää. Ei kun mä oon ihan oikeesti... Mä en jaksa enää esittää. Ei vitussa. Astu siihen vittu. Elytrata. En mä enää muista miten näillä... Ei vittu, hyppäsin vaan veteen. Miten näillä lennetään? En mä enää muista. Mä en oo ikinä ollut näin höylissä. Painaa spacea ilmassa. Mä oon nyt täällä. Täällä ei varmaan pitäis olla. Joo, on ihan oikeassa paikassa. Olla. Joo, mä sain tänne jo seuraavat setit. Lennän just tänne näin. Morje. Mut tää on niinku mun mielestä tosi turha osa tätä mappia. Ei ku ihan oikeesti. Muistan kuin eilisen kaikki nämä. Joo, totta. Ja taas noita vittu Nintendo-ohjaimia, mihin pitää hyppiä. Ideoit. Ei, mä tipuin tästä niinku, mä en edes päässyt sinne asti. Ei tuolla ole mitään, mihin tippuu. Siis eikö tästä voi vaan... Ei vissi. Väitätkö mulle, että toi ei toimi? Missä sä ees oot? Mä oon täällä ihan ylimmässä. Oot sä siinä jossain keskivaiheella? Mä oon täällä alhaalla. Okei. Okay. Koska tosta pystyy vaan tosta vitu... Ei vittu, siellä on jossain joku nappi, mitä pitää painaa muuten. Koska... Se on tuolla uima-altaas, mikä on tuolla keskellä. Älä vittu. Miten sä pääset mukaan tohon keskitasolla? En mä oo keskitasolla, mä oon tässä alhaalla. Tosta vittu hissistä pääsi suoraan. Sä oot vaan siinä alhaalla. Okay. Niin. Mä menin tonne ihan ylös. Niin, sieltä varmaan pitää pudottautua. Joo. No testis tänään. Vaikka tämmönen basha. Testis tänään. Niin vittu! Mä vaan tipuin tosta hissistä. Okei, no niin. Mä otan pikku energiaboostit tähän ja vedetään tää. Missä sä näet tota... Mä oon täällä ihan ylhäällä. Tänne niin ylhäällä. Missä sä näet keskitason? Siis toi vitun vesimuki vai? Sen... Tossa on toi... Toinen ohjaa. No. Sen näkee täältä. Missä sä olet? Ylimmällä ohjaimella. Joo, siis sen mäkin oon. Mä en vaan nähnyt missä sä oot. Joo, mä missä siellä on semmonen pieni... Sitä vettä ei siis silleen suoranaisesti näe. Okei, millä puolella se on? Se on tavallaan ton alemman ohjaimen punaisten nappien alapuolella. Okei. Okay. Eli jos sen pystyy kiertää sen ohjaimen, niin siellä, sen alapuolella. En mä näe. Niin tohonhan me yritin... Joo. Mä pelasin itteni äsken. Meinaatko, että ton pystyy kiertämään? Ei todellakaan pysty. No ei vitussa pysty, mutta... Mutta hyvä idea kuitenkin. Olispa ne elytrasiivet nyt. Mutta en mä nähnyt mitään tota
ton ohjaimen päälläkään, missä pystyy kiertämään helposti. Totta. Sieltä päästä. Maailman helpoin kierto. Pitikö tässä vaan painaa eteenpäin, et kohdus tippuu? Mitä vittua? Mä en pääse pois tästä. Noniin. Vittu, miten se meni ilmasta taas eteenpäin, en muista. Sentin pääs. Yhden senttikappaleen pääs. Joo, mä näin tuon sun savupilven tuolla. Miten tuossa menti tuossa ilmassa eteenpäin? Oliko se vaan niinku juoksu? No vaan pidä juoksua niinku, et kontrolliin ja tuplaveet pois. Joo. Juu, sentin pääs sama. Hitto. Mene. Näitä on vielä katseessa. Ei hyvä. No niin, mitäs täällä on? Tää vit... Okei. Okay. Joo, no niin. Let's go. On villa. Älä yritä. Hei, taas tää, missä oli se... Ei tää. Oh my god. Tästä tulee paha olo. No voi vittu, eiku jaa. Moikka. Moro. No mä menen selvittää, jos täällä olisi joku... Mitä, mikä vittu tää on? Melonimies yhtäkkiä. ei tää dispenseris olisi mitään. Ei täällä mitään nappeja oo, ei. Tää on vaan niinku legit taideteosta sanoin. Ei kai siitä sen. Oliko tämä vittu turhaa? Ei ollu. No täällä ku toinen. No tää pääsee vaan pois. Tuli paha katottu. Täällä on chesti, missä ei oo mitään. Tajuuks, että tästä tulee kaksi osaa tästä jaksosta? Joo, sä leikkaat jos leikkaat. Tai sit se on grande finale, tunnin video yli. Ja kyllä mä näen, siis kyllä mä tätä leikkelen, se on ihan pommin varma. Ei kukaan siis, edes kovimmat Minecraft-fanit eivät tätä pysty katsomaan kokonaan. 4D. 90 hammaslääkäristä vihaavat tätä. Pystyykö tätä pit? No ei tietenkään. Pitäisikö me ihan reilisti vaan mennä näitä... Viinejä pitkin. Uukelis. No tästä ei sitten pääse enää tietenkään mihinkään, kun se olisi tossa, mihin pitäisi päästä, mutta ei. Mä oon tässä niinku metrin alapuolella. Ja soitella. Loppu toi reitti. Tolta puoleltahan sinne pääsee. Ootko siellä ylhäällä? Täällä mä oon jossain semi ylhäällä. Ei tässä oo vielä mitään. Niin, mutta pääsit sinne niinku puumajaan. Juu. Joo, mäkin pääsin nyt. Tosi diversity fanit muistaa, kun siellä Survival Branchissa mulle tuli se kauhean jumpscare tämmöisessä kohdassa. Jätä kommentti, jos muistat. Like, jos sukat jalaisia, jos muistat. Joo. Joo, en mä tiedä enää tästä mihin sitten. Mikä vittu tää on esimerkiksi? Mietin kans. Siinä on joku tarina. Jääkeino. No tää, siitähän pitää mennä. No mites... Mites tästä eksekuteta? No täällä menee vittu tikkaat. Mä en vittu jaksa. Zombie head can be placed on block of emerald. Ei vitussa! Mä en kiitos sä. Onko se sitä blokkia? Ei vittu. Oh, näitä on neljää. Miks tää on emeraldi?
on sit seuraava. On, se on vittu sen golemin vittu luona se pää ihan salee vittu. Tää on yksi niistä, pakkohan sen on olla. Joo, mä menen selittää näitä muita. Joo. Kattus. Ei, ei täällä. Näissä dispenserissä ei kyllä oo mitään. Mulla on jäänyt jotain varmasti huomaamatta ja mua kismittää se kohta. Ei jumalauta, ei täällä vaan. Ei täällä ole. Mä löysin Wither Skullin, se pitää kai laittaa. Mä tuun etsiä sitä yhtään nyt, kun sä voit mennä etsiä tuota, mutta mä en vittu kestä. Mä en löydä, mulla on liian tutut silmät tohon homma. Niin pitääks mun etsiä täältä? No jos sä haluut päästä vittu eteenpäin elämässä joskus. Parempi alkaa etsimään. Mistä sä löysit sen Witherin? Sieltä jäämestöstä. Joo. Täällä on. Löytyi heti se creeperin pää täältä. Oikeesti? Joo, se oli, sun piti ottaa toi pistoni pois edestä, niin sit sieltä paljastui arkku. Aha. Aika, et siinä. Itähän vissiin tota, silloin kun menin sinne, niin löin sen pistoonin nimenomaan kiinni. Tai silleen, tiiäks, et se vissiin oli se arkku sitten esillä koko ajan, koska mä siihen pistoonin ronklasin. Löytyi viimeinen. On kaikki. Miten nyt on kaikki. Kuka mulle tähän aikaan yöstä viestittele? Oho, et kyllä uskoisi vaikka kertoisin. No mitäs Repönen? Sun äitis. Mä ajattelin, että sä olet Repönen. No ei vittu. Noniin. Päästäänkö me poistamaan? Repöseltä kysytty vinkkiä diversityyn, niin se laittu nyt. Juu. Mä oon vittu itkenyt, et auta mua. Tämäkö ei ollut lopullinen saake? Mitä se teki? Mikä tuo ääni oli? Ei vittu. Tullut, ei vittu, täällä on nää. Kuole ykkösestä vissiin taas. No niin. Nyt paras vittu tulla vuulia, no niin. Montako näitä on? Siis montako me ollaan vedetty, montako näitä on? Mä en tiedä. Ei vittu, ei mun... Hyy vittu. Mä sain jonkun zombi jumi. Aa, okei. Okay. No täälläkin on zombi jumissa ja valmiiksi. Noin, tänne. Täkään aina saada samaa tämmöseellä, missä sä oikein oot? Musta tuntuu, että näissä jokaisessa on niinku jo näitä. Täällä ei oo, niin mä houkuttelen tän. Aa niin, ja sit tosta napista painamalla se hyppää pois sieltä. Eli nää, tää on trivia branch, pitää laittaa oikein sinne. Oikeesti. Mhm. Miten oikeesti? Ai niinku värin mukaan. Varmaan, täällä on sininen. Ei vitussa, tässä on vihreä. Täällä on joo. No niin. Nyt mennään, täällä on liila, tuppa tänne. Täällä on mulla vihreä. Liila on oikeas. Täällä on yhdessä reiässä kolme äijää. Ei, joo, en myönnä mitään. Nyt tää oranssi pitäisi saada sinne. Joo, hyvä, joo, hyvä. Joo, ets. Onks täällä keltainen jompikumpi? Ei. Tokkopa tää ruskeakaan on nyt kyllä tää. Onko tää ruskea? Kaja. Mikä vittu tää on? Okei. No mikähän vittu tää väri on? Osaatko mun itsellä kertoa? Täälläkin on jotain jumissa täällä keskellä. Täällä mulla on perässä kolme. Saat sä vihreällä ikinä? Mihin se hävisi semmonen ruohopää? Se on täällä vitu jostain syystä täällä. Mä otan se. Hetkinen, onko tää nyt väärä? Ei, ruohopää on kyllä vihreä ihan. Ei kun niitä on, onko täällä kaksi vihreätä sitten? No on ja ei. Mä en niinku ihan oikeesti nyt niinku...
fiilaa. Hahmota. Täällä on keltainen. Hahmota, mä en vaan fiilaa. Keltainen on varmaan toi, millä oli se semmonen valkoinen kukka päässä. Ei vaan keltainen on täällä ja silloin ihan keltainen kukka päässä. Eiku joo, se tulee sitten tänne. Tästä pääsee yli. No joo, sieltäkin. Täällä on nyt kaksi tässä yhdessä. Otan ne molemmat pois sieltä. Toinen on oikee kyllä. Aa, kato vaan. No pikkuhiljaa, meillä on keltainen nyt kans oikeas. Meillä on vihreä ja keltainen. Ota, itseasiassa mä pakotan ton vittu. Ja houkuttelen tän vittuun täältä. Haloo! Mä vittu mene sinne. Noni. Nyt vaan juokset sen... Juokset vaan tiiäks sen ohi. Joo joo. Olisko tää se toinen vihreä sitten? Pitäis niitä olla kaksi. Mut tää on kyllä varmaan tää vihreä mä sanoisin. Ei niin, kun... tää keskellä jostain syystä tyhjä. Täällä on vaalea vihreä täällä keskellä. Ei kun ei oo unohtu. En tiedä. Mitä, millä vitulla täällä vihreässä on nyt kaksi jotain ihan vitu randomia? Mä en vittu Eetu nyt jaksa. Jospa toi vihreä. Ota toi vihreä ja ohjaa sitä on keskellä. No ja sit vaan kävele toisella puolella. Mä vien nää vittuun täältä. Siis mikä näistä vihreistä pitää tulla? Siis se yksi vihreä. Tää on valkoinen kukka. Niin ketä sä nyt haluut, et siis tää se vihreä. Vihreä se. Tämä on vihreä. Sille ei oo, kato. Sillä on vihreä. Joo, mut kumpi sen nyt vittu vie, kun molemmat hakkaa vuorotellen. No minä varmaan. Vittu vie sinä. Mihin tää yks? Mä jäin ite tänne vitun kuoppa. Jes. Mikä tää keskihuone on? Niin on valkoinen. No, totta. Yksi on vielä väärässä paikassa. Meinaatko? On. Olis ruskee. Niin täällä ei oo ketään täällä. Mikä väri? Niin, tää on musta. Onko se sieni? Eikö onko sieni ruskee? Se musta on sinne. Joo, musta. Kyllä. Se kukka kyllä. On musta. Se on just niin. Eli täällä on väärä. Missäs se olikaan se? Mä tuon tän mustan nyt. Joo, mä otan tää sienen täältä heplettiin. Ne oranssi. Es, mulla olisi sieni tasa. Mihin sieni? Ei vitun! Ruskee se menee siihen. Mene vittu nyt sinne koloon. Noni. Mihin ihmeessä tää musta meni? Se meni sinne ihan toiseen kulmaan. Mä oon täällä ruskeella, ei oo tämä. Joo. Se on ihan siellä toisessa. Siellä. Aivan. Joo. Se crafting table paikka. Joo, justa. Sitten. Ruskia tänne. Menee nyt. Ihan tosi. Ei nyt ois aikaa tällaiseen. Älä... Noin. Kiitos. Ja lentää muuten villaa tuolla. Ei tarvitse muuta. Mä oon aivan kuitti. Boss battle. Kuinka me ollaan boss battle branchissa niinku tälleen ei viimeisen? Pitäköhän me mennä taas jalasta sisään, joo. Huohista. No niin, olis pitänyt arvot. Ei vittu, täällä on vitheri. Panna paukkuma. Kuolee varmaan ykkösestä niinku... Ei vittu, Stone Junior! Ei enää ikinä, oikeesti. Sano, että toi oli siinä. Sano, että se oli vaan siinä. Ei enää mitään muuta. Tää ei vaadi meiltä mitään muuta. No eipä vittu ollut. Oh. Mikäs kiitos. Tää on sitten? Mikä tää branch on? Tää on finaali. Oh my god, nyt on värikästä. Nyt tulee pieni haippi päällä. Joo. Oh. Ei kun tää on se... Katoppa! Enemmän tappoi kuin sul, vähemmän kuolemia kuin sul. Oh. En pidä juuri minään. No, suurin osa mun kuolemista tuli parkourista.
Täällä ollaan ei vittu, kato ketä tuolla on vittu edessä, suoraan edessä, alttarilla. Mä siis, fuck this, mä näytän silleen mun selkä, mä menen selkä edellä no, sinne. Mä menen munaa edellä. Vittu on vittu. Helvetti. Uskoitko, että tätä päivä tulis? Sanotaan siinä jakso 14 kohdalla, mä aloin olla aika epätoivoinen. En muista, mikä toi jakso tarkemmin ottaen oli. No en minäkään. Mutta ihan vaan niinku tälleen ideana se noin jakso 14. No, nostama hattuu siitä, että tätä juttua on tehty varmaan vuosia. 22 kuukautta kun se oli. Mhm. Joku tämmönen. Mieti. Viimeinen gift. Voiko vastaa None? None Ofthem. Joo, se olisi kyllä hyvä. Mistä challengesta tykkäsin eniten? Miten mä sen kerron? Aha. Ai oliko se tämmönen Dorate Explorer tyylinen juttu, että mä vastaan täällä ruudun takana ja sit se on silleen, oi, se oli minunkin lempparini. Taitaa olla. Take your prize. Tämäkö? Vittu dirt. Mä otan se. Ota. Tämä kaikki oli vain unta. Mä en voi uskoa tätä. Ne ei vittu herran vuonna 2020 lopeta oikeesti näin pitkää sarjaa. Se oli vain unta. No mennäs back to the RV, Teemu. No, vittu mennään. Vittu pari kaktusta tohon vittu. Mä jätin tohon. Kävelee. Jep. Jop. Jep. Noodlor oli se siinä unesketa vittu. Meinas kosi. Eiks ollu? Oli, taisi olla. Ja sit oli joku Feunite. Joo. No. Fortnite. Feunite. Hetkinen. I heard they were selling this place to tear it down and build a golf course. Kuinka vitun kaukana se on ja miksi nämä äijät on seisoo täällä metrin välein? Seuraa kaktuksi. Joo, on seurannut. Oho, U-magneetti täällä. Yhtäkkiä parkkipaikka. Easy Dreams Private Camp. Täällä olisi jotain vielä. Tää veisi jonnekin, vaikka tää vaan autotie. Taitaa olla vaan autotie. No mennäänkö me nyt sit? Me saatetaan nyt skipata mahdollisuus siihen bonusgolfiin. Ihan vittu sama, mä haluan pois. Kiinnostaa, kun moni. Wow. Pienet taputukset. Tap tap. Tip tap. Tibeli tap. Rap, rap. Kiitos Teemu. Muista kiittää. Tää on ollut aika postia. Aika matka. Kiitos Matte Place. Ei tullut edes 20 jaksoa. 19. 19 jakson hostaamisesta. Diversity 3. Kiitos Eetu. Kiitos. Ed Speaks, Ed Plaus sekä Eemos. Eemos. Koko perhe. Jotenkin vähän tyhjä olo jollain tavalla. No joo, siis oli. Tiedätkö silleen niin kuin oudolla tavalla, että vaikka olihan tää nyt ihan perseestä. Oli. Niin, mitä nyt? Me molemmat sun karva kuolee taas Teemu 3 vuodeksi. Niin kuolee. Diversity 4. Kaikki uusia tämmösiä. No Diversity 4 menee varmaan 14 vuotta. Mutta tajuuks? Forest 2 on tulossa. Se on varmaan ja dipsattu jo sulle. Ja se on dipsattu mulle ennen kuin Forest 1 julkaistiin. Son of Forest on kyllä voi vittu. Siis tajuuks sä, että me ruvetaan tekemään sit. On vittu on kovalla nää musat ainakin mun korvissa. Sama. Vaikka mulla on volume 5%, niin on kovalla. Niin me ruvetaan tekemään siitä videoita day one.
Tehdään mä ostan joukossa sen sulle ja tehdään ekana video. Tehdään, se on sovittu. Yes. Mut jos olisi jotain tämmösiä, jos sillä on jotain niinku oikeesti hyviä, tän tyyli, siis onhan tää nyt hyvin tehty, on tästä kaikki. On, tottakai, eihän te nyt siis, nyt tää kun heitetään bänteriä, että tää on paska, niin eihän tää ole paskamappi. Mä ja Eetu ollaan varmaan molemmat vaan hyvin sellaisia helposti tilttaavia ihmisiä. Kyllä. Helposti jotain höylään meneviä, niin jotain tää tyylistys on olemassa vielä. Joo, mutta ei ehkä tarvis olla näin pitkä mun puolesta. Jotain muuta kuin Diversity 123, niin joo. 1-2, niin sit voidaan ehkä kokeilla, jos jotain vinkkejä. Joo. Mä en halus lopettaa vielä tätä videoa, jos tässä tapahtuu jotain tässä outrossa. Nyt on aika hei, me päästiin jokin ei päästy. Tilttaa on näköistä. Käydäpä hiirtä nopeasti. Joo, ei pysty. Aika trippaavan näköistä. Joo, kyllä mä nostan hattua siitä, että tää on onnistuttu tekemään. Tässä on ollut melkoinen homma. On. On, on, on. Mutta Goo Magnet, kaikki tää työ. On kaikki se aika tähän on mennyt. Kun sä oisit voinut etsiä itsellesi naisen. Ihan oikeesti Goo Magnet. Ai että, ja Goo Magnetin nimi ruutuu samaan aikaan tosta. Kyllä. No mut tää kuitenkin. Onko Goo Magnetissa netissä kuva? Mä selvitän. Selvitä se mulle. Mä haluaisin mennä Minekonia tavata sen siihen. Antaa oikein semmosen ihan vitun tiukan kädenpuristuksen siihen. Kyllä, vittu kiitos oikeesti. Semmonen, tiiäks, sanoo, puhuu vittu maitohampaiden läpi sille. Sä lähensit mua ja mun poikaa. Tää voi kiitos lentää nyt tässä lopussa. Oi. Onko tää se, missä me oltiin aluksi? Joo. Täältä me teleportattiin sinne Main Islandille. Kyllä. Huhhuh, muistoja. Kiitos, tää on kaunista. Kiitos ja kiitos teille, jotka oikeesti ootte jaksanut katsoa tän loppuun asti, koska... Oho. Mitä? Mitä nyt? Mä lensin... Tää muuten varmaan alkaa alusta. Eikö? Kyllä. Täällä on kaikki samat kamat. Ei. Halusin nyt vaan kiittää vielä oikeasti ihmisiä, jotka on katsonut tämän loppuun asti ja ollut niin innokkaita tästä sarjasta. Se oli mulle niinku jotenkin tosi, en mä nyt halua sanoa yllättävä, koska kyllähän mä aina tiedän millainen meidän isäpoika-kombo on. Kyllä se toimii. Mut silti on ollut kyllä positiivista katsoa, lukea kommentteja ja saada paljon yksityisviestiä, että milloin jatketaan ja kulma. Yksi parhaista sarjoista, mitä ihmiset on nähnyt, niin ollut tosi motivoivaa ja hauskaa, kiitos kaikille, jos selvisit näin pitkän videon loppuun. Kiitos Eetu, kun selvisit näin pitkän sarjan loppuun. Kela, siis tää olisi voinut olla mun viimeisen, mutta tässä mä vielä oon. Tässä sä vielä oot. Ja ei kai siinä muuta kuin, että me nähdään ensi videossa. Mä lopetan itseni tähän bonfireen. Hyvä. Kiitos. Moikka. Moro.